ei se pidä. Oota, aina me. Oi! Shappe, varu shappe! Lauletaanko me, vai pitääkö toi puhe? Ei, puheen ja sitten lauletaan. Vedä sisälle, niin Ai, ja laulu minua. Vallilla on palli tuota, Vallilla on Rosita ja... Haager Karjonen! Ja anteeksi, kuka sä olitkaan? Oota, tää tuota... Hankita näin. Mennään Joulukirjan Sakari ja siinä on Veräjänmäen Maija. Eikö tää se kämppä, joka valoo? Veräjänmäen Maija tuossa ja tuota... Oikein kunnolla vedettiin siinä. On sua hevosia? Oli kaikki. Koko sumu oli paikalla ja hauskaa oli taas. Mennäänkö vähän? Sen takia minun oma morani kautta. Mikä se on? Me kuunnellaan niitä. No niin, puhe! Hiljaa! Nyt on vähän noloa, kun kaikki katsoo. Älä nyt Rosita. Nyt mä ensin tän putous. Yleensä nyt pitääköhän puheen Tarja Halosena vai B. Mustalaisena? B. Mustalainen. Hei! Omana itsenään. Hei! Puolet. D! Mustalainen! D! Mustalainen Tarja Halonen! Okei, mä voin tehdä Mustalais Tarja Halonen! Tarja on kuitenkin mustalainen. Mä oon koomikko torjuu sitä. Et sä tunne minua, mä oon paljon! Mä kuulen mä koomikko. Kuunnelkaa yhdessä ja ytimekkäästi. Tervetuloa. Ja jatkan sen verran, että toivottavasti olette päässeet maistamaan minun inkkupiirakkaan, mikä ehkä näytti hieman pizzalta, mutta ei se haittaa. Missä toi on joku mustalainen vielä mukaan? Ja voin ottaa mustalaisuolin pieni hetki. Eikö siis ärräväkäinen mustalainen? Ai niinku semmonen... Romuna. Mun täytyy ehkä nyt olla Rouma. Minun sisarrekin tuolla lavalla. No minun puolet tulee minun. Olet kovin, mä kerron hieman tätä talon historiaa. Harva tietää. Tuliko kovasti? Tietääkö yleisöstä joku, ketä asui ennen tässä talossa? Minä! Haager! Kolle! Eli mä voin sanoa, että tää on niinku ihan back to roots. Vaan ennen tässä asui mustalaiskuningas Kalle Haager. Oot kukaan nähnyt, kun ihan oikeesti tää talo oli liekeä? Sä voit kysyä Anni. Niin, se on just sanomassa, että Anni. Kysy Annilta. Sama. Anni Sykypisen. Mä näin silloin, kun tää oli ihan oikeesti liekeä. Annilla ja Kallella oli. Ei mä käynyt rauhaa. Mä olin silloin vielä kapalla. Ketä oli kapalla? Hei yleisö! Se kävi ottaa hevosen. Sisar! Ramona puhuu! Hei mun chipsi, Hallari on tuolla. Mulla olisi ihan oikeat vermeet tähän tilanteeseen. Mä voisin kunnioittaa tän talon 10-vuotista historiaa. Mutta mä en nyt pysty, eli mä puhun nyt ihan omana itsenäni. Pieni hetki. No, se ei mulla ehkä sen enempää asiaa. Voin näin Taljana ja näin Mannina toivottaa kaikki tervetulleiksi. Luulisin, että hyvin hauskaa. Se on kyllä koomikon nainen. Kunhan täällä ei oo tarpeeksi, kunhan kukaan ei vie mitään. Mulla on kyllä pöytää hopeoita, no kaikki Ikeasta tiedoksi vaan kaikille. Se ei oo mitään kovin arvokasta. Ja Taljana sanoin hauskaa iltaa ja älkää olko piukkuuna. Kiitos. Hei. Vanni, voinko mä kertoa sen, kun mä ostin sut hevosen? Joo, kerro vaan.
Fannihan myy mulle hevosen, sanoi, että tää on helvetin rohkea hevonen. No sit mä ostin se ensimmäinen mitä se teki se hevonen, se juoksi suoraan päin seinään. Mä sanoin, mitä vittu se mikään. Pidä sun tuota kameraa. Se oli sokea, umpisokea hevonen. Ja Fannihan siihen sanoi, että ei se oo sokea, se on rohkea. Mut tervetuloa Haagertian kylään. Voitko kertoa meistä vähän sun kissoista? Mä en muista niiden nimiä. Miska ja Rontti. Ai mitkä on? Haagertien kylä ei, mut kyllä saletisti. Jos näin mennään putoukseen, niin savetisti natsaa ja... Vittu tää Hesa-vaista ihan perseestä. Mihin sä synnytkään? Minä synnyin Helsinkiin, olen helsinkiläinen, mutta karvasta syvästi edelleen. Eli olet miskeyksistä. Mutta jos ketään kiinnostaa... Mä oon niin tunnettunut siihen, että Mä nyt lopetan tämän shown. Kiitos kaikille, että tulitte paikalle. Älä putoa korkealta. Tää on pelkästään putous. Tämähän on putous. Ja jos putoo, niin Pentti ottaa aina kiinni. Voit sä esittää vähän myös munamiestä? Ei mä munamies oo. Mä oon vittu muna. Mä oon puna. Koska mä oon ainakin vittu puna. Mutta... By the way, Kiitos Paajo! Shappe, voitko hieman selittää penssiä siinä ruumisarjuksessa? Yksi. Anteeksi, se... Pentti joutui Harry Potteriin ja muuttui ananakseksi. Perttihän on siinä ruumisarjuksessa sun vieressä. Se meidän Pentti. Vielä yksi alemmas. Se maltti ahtaan. Vähän hakea. Tulee Koiviston Mauki. Penssi on täällä näin. Ruumisarjuksessa. Joo, takkoa, adieu. Moi.